Kumrunt rasvaapina virnisteli vinosti. Hänen päänsä oli täynnä ideoita, mutta hänen vasaransa ja ruuviavaimensa olivat olleet työttömänä jo aivan liian kauan. Koko hänen Kreesmek-klaaninsa oli juuri siirretty uudelle planeetalle, ja Kumrunt oli ensimmäinen, joka lähti etsimään romua, jota voisi korjata ja parantaa. Hän oli nuori, ahne ja vaarallinen örkki. Planeetta, johon heidät oli sijoitettu, oli aiemmin kuulunut Imperiumin kirkkovaltiolle, sen naissotilaille Adepta Sororitaksille, mutta se oli kauttaaltaan tuhoutunut Wordbearersien toimesta. Planeetan nimi oli aikoinaan ollut Kantikula, mutta Kumrunt kutsui sitä Romukaniksi. Kumruntin saavuttaa kaikki oli tuhoutunut. Taistelun jäljet olivat kaikkialla. Tuhoutuneita tankkeja, sortuneita rakennuksia ja ruosteisia koneita. Kumruntin sydän alkoi hakata innoissaan. Hän oli juuri kurkistamassa erään pirstaleiksi hajonneen kappelin saarnatuolin alle, kun hän näki takapihalla jotain, mikä sai hänet unohtamaan kaiken muun. Maassa, puoliksi hiekkaa hautautuneena, oli pahasti ristetuolleen jäänyt Sororitas-kastikeitto. Tankin tykkitorni oli murtunut ja sen panssari oli täynnä reikiä, mutta se oli silti mahtava näky. Kumruntin mielestä se oli kaunein asia, jonka hän oli koskaan nähnyt. Voi kork! Kumrunt mutisi. Tämähän on täydellinen. Hän palasi nopeasti leiriin, pyysi apua ja alkoi raivata kastikaattoria esiin. Työ oli raskasta ja hiki valui, mutta Kumrunt oli innoissaan. Hän oli nähnyt tulevaisuuden. Hän, Kumrunt rasvaapina, johtaisi Kreesmek-klaaniaan valtavalla ja mahtavalla kiesillä, joka oli rakennettu Sororitas-tankin raunioista. Kun tankki oli saatu kaivettua esiin, Kumrunt alkoi muokata sitä. Hän leikkasi pois kaikki turhat osat, kuten tuhoutuneen tykkitornin, lisäsi vahvistettuja panssarilevyjä ja kiinnitti uusia, omia aseita. Hän asetti suurpyssyn tankin päälle ja poistetun tykkitornin tilalle hän asensi nostoriohjatun purkupallon, jota Gretsin voisi käyttää toisen ohjastaessa kuljettajaa. Tankin eteen hän hitsasi ison leuan, joka näytti aivan valtavalta, ilkeältä suulta. Hän maalasi asentamansa osat parhaansa mukaan lempivärikseen, vihreäksi. Kumrunt istui uuden vaununsa Kumruntin kruunun katolla ja virnisti. Hän antoi käskyn painaa kaasua ja kiesi liikkui. Aluksi hitaasti, mutta varmasti. Hänen klaaninsa jäsenet hurrasivat ja huusivat, kun hän ajoi kohti tuntematonta, valmiina löytämään lisää romua ja rakentamaan lisää mahtavia koneita. Hän tiesi, että hänen elämänsä oli juuri alkanut ja se tulisi olemaan täynnä romua, räjähdyksiä ja mahtavia ajoneuvoja. Ja hän, Kumrunt rasvaapina, olisi valmis kaikkeen, mitä tulevaisuus toisi tullessaan.